En tiedä mihin mun tripod hävis, mutta tässä on tämä. Ei ole aavistustakaan minkä tyyppinen elokuva tää on, muuta kuin tätä on luultavasti niin, science fiction. Ja tää on erikoista täällä. Monta kertaa nämä levyt on Region 2 ja 4. Yhtä aikaa kaksi regionia. Että mielenkiintoista. Tässä taitaa puuttuu ruotsinkielinen tai teksti. Mä katson yleensä aina elokuvat ruotsalaisella tekstillä, jos on semmoista. Mutta ylipäätänsä 90% tai 95% meidän elokuvista on ruotsalaisella tekstillä. Ups, mä tein vahingossa tämän HD-laadulla. Ei ollut tarkoitus. Ei paljon mitään. No, katsotaan. Mä olin äsken katsomassa yhtä animea, mikä on hirveen hyvä. Kattokaas nyt. Mennään subtitles. Ei joku englanti, ranskaa. Hollanti, Italia ja mikään liekkeily tuonne tuon. Siinä tapauksessa mä valitsen englannin tekstityskieleksi. Jos se tulee hirveäksi, niin mä otan sen pois. Aloitetaan. Tämä on 70-luvulta tämä elokuva. Ups. Tietokoneet 70-luvulla. Tykkään näistä 70-luvun elokuvista, kun näissä on niin vanha-aikaisia tietokoneita. Siisti efekti. Kustaa yksi liikaa informaatiota. Ainakin mitä tässä elokuvassa sanottiin. Hyvä elokuva. 2 tuntia 4 minuuttia. Tai 2 tuntia 4 minuuttia tai vähän päälle. Ei musiikkia.